Ei tarvi ostaa mitään, vaik hauskaa halu pitää. Ei tarvi mitään käyttää, voi silti kovalta näyttää. Pälä, usko tai älä. Nuuska, tupakki tai alkoholi, no thanks, tää on selvä peli. Exodia, plammi, kokkeeli, no, tää on selvä peli. Vaikka kalja onkin tuttu, se ei oo mun juttu. Nyt kun kaikki on mainittu, niin haista säkin. Juo populi, ukko, narkkaari, no way, tää on selvä peli. Vettä, meua ja maitolasi, alright, tää on selvä peli. Yeah! Selvä peli! Oh yeah! Hyvä jätkä! Selvä peli! Rento meno! Hyvä peli! Oh yeah! Tää oli isäntä. Katto! Haluais siitä loppuistelyksi. Kiitos. Kova meno. Joo, ja tänään mennään kunnolla. Joo, mennään. Niin, pitäisikö meidän kohti lähteä? Joo, mihin lähdetään? Iso kahvaa kaikkea puhua. Joo, IK on kuulemma kova mesta. Tos 10 aikaa, jos päästäis lähtemään. Niin. Mut milloin päästään sinne? Se on aika kaukana. Eiköhän bussi lähettäisi. Me lähdetään autolla, mä lähden ajaa. Ei! Pate, ei! Et sä juon. No, en oo. Ihan vähän vaan. Pate, yksikin on liikaa. Kyllä mä nyt osaan ihan hyvin ajaa. On mulla ollut pari kuukautta ja korttikin. Pari kuukautta. Mutta alkoholia veressä. No. Pate, sä oot juonut. Mut ei sitä kukaan kuitenkaan pysäytä. Kami, sä et voi olla tota mieltä. Hei. Hei, Pate, anna ne avain. ei vois sattua mitään. Ihan mitä vaan vois. Meillä on vakuutus. Vakuutus ei korvaa rattijuopailta ja hänen kyydissä olleille sattuneita vahinkoja. Ei satu mitään. Mut aja varmasti. Mä lupaan. Ei, Mä lupaan. mä en lähde sun kyytiin. Alkoholi alentaa suorituskykyä, erityisesti nopeutta ja tarkkaavaisuutta vaativissa tehtävissä. Tämä näkyy myös liikenneonnettomuustilastoissa. Joka 3. liikennekuolemassa alkoholi on vaikuttamassa. Liikennejuopumus on rikos, jonka seuraukset on määrätty rikoslaissa. Tutkimukset osoittavat, että alkoholin vaikutuksesta havainnointi vaikeutuu, arviointivirheet lisääntyvät, reaktioaika pitenee, koordinaatiokyky heikkenee, liikkeet hidastuvat ja muuttuvat epävarmoiksi, suoritusten rutiini katoaa. Ja mikä pahinta, humaltunut kuljettaja ei itse huomaa omia virheitään ja epävarmuuttaan. Alkoholin vaikutuksesta itsekritiikki heikkenee, omia taitoja yliarvioidaan ja riskejä vähätellään. Humalainen kuljettaja on liikenteen suurin riski, itselleen ja muille. Myös liikennejuopumuksen seuraukset ovat tuntuvat. Ehkä sä oot ihan oikeesti, mun ei kannata lähteä ajaa. No niin. Koska mä en ajatellut teitä muita. Hyvä, Pate. Hyvä. Hei, mennään bussiin, sieltä tulee. Sieltä tulee bussi ihan kohta. Päästään kumminkin juhlimaan. Mä tein päätöksen. Mä otin ensimmäisen askeleen ja sanoin itselleni, kyllä, mä oon yksi niistä ihmisistä, jotka ovat voimattomia alkoholin nähden. Mä enää kyennyt hallitsemaan mun elämää. Mä en pystynyt lopettamaan juomista ja mä halusin apua. Sanotaan, että alkoholi on viakas, hämäävä ja voimakas vastustaja. No, AA on semmonen päivä kerrallaan elämäntapa, että me pysytään raittiina päivä kerrallaan tai tarpeen tulee tunti kerrallaan. Me ratkaistaan meidän ongelmat yksi kerrallaan ja siivotaan menneisyyttä yksi sotku kerrallaan. Me opetellaan soveltamaan näitä AA-periaatteita elämäämme
Ja me pyydetään apua muilta AA:n jäseniltä ja näiltä AA-kummeilta ja korkeammalta voimalta. Sanotaan, että keskiverto alkoholisti vaikuttaa vähintään 5 muun ihmisen elämään. Ja että alkoholismi on koko perheen sairaus. No ainakin sen on huomannut, että yhdessä sairastunut perhe voi myös toipua yhdessä. Että se on ihan totta ainakin siltä osin. Puolisoita ja muita läheisiä varten olemassa Al-Anon perheryhmät sitten, että ne toimii ihan erillään AA:sta. No, mä oon ollut tässä kuivilla semmosen 1,5 vuotta ja tuntuu kyllä paljon paremmalta. Mulla menee hyvin. Mä pystyn hoitamaan mun omat asiat ja harrastuksiakin on. Ja pari vuotta sitten musta ei ollut siihen. Nyt on paljon kiusauksia kyllä tulee vastaan joka päivä, mutta kyllä mä niistä selviän. Puliukko on keski-ikäinen 164-178 senttinen huonoryhtinen ihminen. Päällään hänellä on pipo, vanha saatanarumman takki ja talvikengät UFF:n laatikosta. Puliukon ruokavalioon kuuluu yleensä maito, kalja, silakat, olut, makkara, nokkoset, kalja ja viina. Puliukon kuullaan usein puhuvan menneisyyden julkiskavereista ja omista sankarimaisista saavutuksista. Jokainen puliukko on vähintäänkin Elviksen vanha kaveri tai pesäpallon maailmanmestari. Puliukon herätyskello soi 7:30, jolloin hän rientää läheiseen baariin ehtiäkseen juoda kylliksi happy hourin aikana. Loppupäivän puliukko viettää kaltaistensa kanssa ostoskeskuksissa maleksiin. Puliukko saattaa käyttäytyä epäasiallisesti ja lapsellisesti ja on siksi yleisesti huonossa maineessa. Pohjimmiltaan puliukko on kuitenkin hyvä sydäminen ja helposti lähestyttävä, lämmin ihminen.